Te elätte maailmassa, joka vuotaa. Te ostatte kahvin, läikytätte pisaran pöydälle ja pyyhitte sen pois paperiin, jonka heitätte roskiin. Te teroitatte lyijykynän ja annatte kuorien pudota lattialle. Teidän elämänne on jatkuvaa pienten palasten pudottelua, hukkaamista ja unohtamista. Minä en hukkaa mitään, minä en usko ylijäämään. Ylijäämä on vain merkki siitä, että suunnittelu on pettänyt. Otetaan esimerkiksi tämä omena. Tavallinen ihminen kuorii sen huolimattomasti, jättää kantaan puoli senttiä hedelmälihaa ja heittää siemenkodan menemään. Rikollista. Absurdia tuhlausta universumissa, jossa energia on vakio. Kun minä kuorin, minä lasken kulman. Kuoren paksuuden on oltava tasan 0,6 mm. Miksi? Koska siinä syvyydessä kohtaavat fruktoosin makeus ja kuoren tanninit optimaalisessa suhteessa. Tämä kuorisuikale ei päädy roskiin, ei tietenkään. Se kuivatetaan, jauhetaan ja siitä tehdään aromaattista pölyä, jolla maustetaan huomisaamun puuro. Te kutsutte tätä neuroottisuudeksi. Minä kutsun tätä kunnioitukseksi termodynamiikan ensimmäistä sääntöä kohtaan. Mikään ei häviä. Kaikki vaan muuttaa muotoon. Jos minä pudottaisin tästä milligrammankin hukkaan, minä horjuttaisin tämän keittiön moraalista tasapainoa. Ja entäs sitten siemenet? Siemenet ovat tulevaisuuden lupauksia, pakattuina luonnon omaan panssariin. Niitä ei syljetä roskakoriin. Ne istutetaan parvekkeelle tismalleen 45 asteen kulmassa valoon nähden. Ja jos ne eivät idä, ne muuttuvat kompostiksi, joka ravitsee seuraavaa siemensukupolvea. Minun keittiöni on suljettu kiertojärjestelmä. Se on täydellinen, pikkuruinen valtio, jossa vallitsee nollatoleranssi hävikille. Joskus minä tietenkin mietin sosiaalista elämääni, ystäviäni, tai siis entisiä ystäviäni. He sanovat, että minun kanssani on raskasta viettää aikaa. He sanovat, että elämästä katoaa ilo, jos jokainen hengenveto ja lause pitää optimoida siten, ettei synny tyhjäkäyntiä. He vaelsivat pois, jättäen jälkeensä vain tyhjiä vesilaseja ja puoliksi syötyjä keksejä. Mutta hekin ovat väärässä. He luulivat, että minä kadotin heidät, mutta minä tiedän paremmin. Heidän poissaolonsa säästää minulle euron ja 28 senttiä kuukaudessa. Juuri saman summan, joka säästyy nyt kekseissä, mutta miinustetaan lämmityskuluissa, koska heidän lämpöenergiansa ovat siirtyneet muualle. Mikään ei mennyt hukkaan, ei edes yksinäisyys. Kaikki on tallella. Kaikki on laskettu.